Ja mitä meillä tänään myös on edessä. Koska polkupyörän akku on edelleen latauksessa. Siitä johtuen mun pitää tänään lähteä tuonne kaupungille vähän asioille. Niin mä joudun polkea tuolla luomulla. Ei muuta kuin lähdetään liikenteeseen ja katsellaan vähän fiiliksiä. Kyllä mä jo vähän eilen kävin ajamassa, että se on vähän raskaampaa kuin normaalisti, mutta ei se nyt ihan mikään mahdoton. Mutta tämmöstä matkaa en ole vielä vetänyt. Lähdetään testaamaan minkälainen on EFET sähköpolkupyörä ilman sähköavustusta. Liikennevalon napin ovi on hajalla. Ei lähtenyt suinkaan mukaan, kun painoin nappia. Kaikki tällaiset väitteet on törkeää vandalisoimista ja muuta. Huhhuh. Täytyy mennä, että nyt on niinku aika jalat olla loppu. Tämähän on siis noin 10 kiloa painavempi kuin noin Norman Girl luomupyörät. 15 kiloa enemmän painoa, niin kyllä sen tässä huomaa. En minä jaksa. Näin mun tyhmät ideat. Hei, lähdetään ajaa sähköpyörällä ilman akkua yläkaupungille. Hyvää siitä tulee. Hyvää kontenttia. Pieni ylämäki. Mulla on jalat ihan lopussa. Ihmiset kattoo bussista, kyllä. Täällä vedetään sähköpyörällä ilman akkua, niin naurakaa vaan. Ai. Paljon mulla sykee. Ei voi olla vasta 5-1. Oli se näköjään. Tää oli muuten tosi tasainen reitti, mutta en muista kadun nimeä, mutta tämmönen muutama 100 metri pitkä mulkkisti nousu. Reittivalinta pohjautui puhtaasti siihen, että vähemmän nousuja. Kuinka paljon tässä on pieniä vaihteita? Nyt koko ajan löytyy pienempi vaihe. En tiedä näkyykö tää sinne mitenkään, mutta toive oli, että jos tulkaa ole hiki, mutta käytetään vauhtia millä menee. Tää oli kyllä tän kanavan historian tyhmi temppu. Hyi. Saaks me tätä pyörää mihinkään parkkiin? No voi. No, tultiin tähän Jyväskylän yliopiston kirjasta lähteen pihaan ja koska näillä isommille pyörille on täällä vähän niukemmin parkkipaikkoja, niin käytetään se tohonkin. Vielä tässä sitten reilu puolentoista tunnin päästä takas, parin tunnin päästä takas himaan ja
sitten enää ikinä vedä uusiksi. Ja se ei oo siitä, että pyörä olisi huono tämmöisessä. Tälläkin pääsee ihan oikeesti. Se on vaan siinä, että mulla itselläni saakeli huono kunto. Jos alamäkeä ei jaksa polkea, niin ja ei johdu polkupyörästä, johtuu siitä, että mä en ajanut pitkään aikaan kunnolla. Ei se kunto vielä näillä ajeluilla parane. Mutta laitetaan pyörä lukkoon ja lähdetään asioille ja palataan taas takaisin himaan. Hieruntaa ohite ja ennen hieruntaa puhuin, että lähtisin tuolta vähän mäkisempää maastoa, mutta hieronnan jälkeen lihaksia ei pitäisi ihan hirveästi yrittää rasittaa, niin lähdetään mennä samaan reittiä, niin ei ole niin paljon ylämäkiä, niin katsotaan pääseekö yhtä kivuttomasti kotiin ja pääsin tänne. Kivuttomastikin on hauska vitsi, mutta let's go. Ensimmäinen pitkä ylämäki. Näitä ei monta ottais matkalla, mutta kyllä se huomaa. Vähän koko ajan kääntää tuolta kahvaa, että sais vähän jeesiä, mutta ei. Iisimmin tää menee kun toi tänne suuntaan ajo, tän kaupunkiin ajo. Olista toi kaasutta käytössä. Jaksa ajaa yhtään mihinkään. Kyllä täällä pystyy ajamaan, mutta sanotaan, että jos on sähköpyörä, niin miksi sille pitäisi ajaa ilman avustusta muuta kuin hassujen YouTube-videoiden takia. No, toivottavasti tässä joku sai jotain viihdettä. No, se olisi kuvattu nyt. Kuvattu, justiinsa. Ajettu keskusta ja takaisin. Kyllä sillä pääsee. Ei se ole ongelma. Ehkä mun nykyinen kunto on ongelma enemmän. Pyörähän toki on pikkasen painavampi kuin normi polkupyörät, silläkin on pieni vaikutuksensa asiaan, mutta jos teillä loppuu kesken ajon sähkö, niin ei tarvitse olla huolissaan, ette ole pinteessä. Mutta nyt kun on tämmönen hauska seikkailu käyty heittää, niin käydään kattoo missä kunnossa akku alkaa olemaan. Se lataus on varmaan pikkuhiljaa jo valmis.